No, minä olen Makkön. Hei, olen Unna. Hei, olen Tahvo, Border Terrieri, 8-vuotias ja 3-vuotias, Kreikan Rescue, sekarotuinen, 6-vuotias, pallillinen, Cocker Spanieli Uros ja työskentelen koirakoulu Hometassa. No, minä olen ollut jo aika alkuvuosista lähtien kyseisessä yrityksessä työntekijänä ja olin aika rasaville silloin nuorempana, mutta nythän olen sitten rauhoittunut aika paljon iän myötä ja siitä hyvästä olen saanut työpaikalla lempinimen Muumio. Olen työskennellyt tässä koirakoulussa 3 vuotta. Päädyin tänne siis Kreikan kaduilta ja täytyy sanoa, että olen kyllä pelastanut tämän koirakoulun aika lailla kauttaaltaan. Olenhan hirvittävän hyvä monessa asiassa ja olen erityisesti sosiaalisesti taitava, koska olen siellä Kreikassa kasvanut koiralaumassa. Että he ovat erittäin onnekkaita, että saivat minut tähän yritykseen. Muuten olisi moni asia jäänyt huomaamatta ja tekemättä. Olen työskennellyt koirakoulun Hometassa koko ikäni. Olen nähnyt, kokenut paljon erilaista. Minut koulutti tähän työhön vanha, viisas bullterrieri Pirkko, rauha hänen sielulleen. Ja hänen oppiensa mukaan olen tässä työssä soveltanut erilaisia taitojani. No, koirakoulun Hometassa on ihan mukava työskennellä, mutta olen sen verran elähtänyt jo, että en jaksa enää samalla tavalla riekkua ja rällätä kuin nuorempana, mutta jos hinnasta sovitaan, niin kyllä minä aina pieni töihin löydän, että minähän käytännössä palkkaudun ihan nakinhajuisista sorpistakin jo, että jos on makkaraa mukana, niin kyllä minä hommani hoidan ja osaan minä haukkua käskystä, mutta muutapa minä en osaa tehdä ja se on ihan tieteellisesti testattuakin, että minä en opi, mutta olen hirveän optimistinen sen suhteen, että josko sitä makkaraa kuitenkin saisi. Työskentely koirakoulussa on ollut erittäin mukavaa. Minun mielipiteeni on kuunneltu, olen saanut tehdä omia päätöksiä, minulla on annettu vastuuta, mikä on tietysti reunaehto myös sille, että minä teen yhteistyötä vielä tässä yrityksessä muiden kanssa, koska olenhan hirvittävän hyvä lähes kaikessa. Mainitsinko jo, että olen hirvittävän hyvä paimentamaan, jahtaamaan, saalistamaan, vaanimaan, ruopimaan, kaivamaan kuoppia, ynnä muuta. Smart Dog-testin mukaan minähän olen huippukoira. Ja senpä takia minua kutsutaan työpaikalla kuningatar Unnaksi. Työskentely koirakoulun Hometassa on mukavaa. Minulla on selkeä rooli, mitä minä teen. Olen erikoistunut toisille koirille rähjäämiseen. Ei minua turhaan kutsuta töissä pallimieheksi. Lisäksi minä olen pentujen kanssa jonkun verran, koska olen ystävällinen ja kiva koira, niin tykkään olla pentujen kanssa ja osaan heitä käsitellä oikein hyvin. Tulevaisuuden suunnitelmathan minulla on sellaiset, että haluan vanheta arvokkaasti, syödä paljon ja levätä ja oppia jonkun uuden taktiikan, että millä saisin helpommin tuota ruokaa pöydältä. Tulevaisuudessa toivon, että saisin joskus sen jäniksen kiinni. Lisäksi aion simputtaa Tahvoa entistä enemmän ja eipä sitä haittaakaan olisi, jos joskus saisin koiran pennon, jota voisin sitten koulutella ihan omassa rauhassa. Tulevaisuuden suunnitelmani ovat seuraavat. Aion kuseksia niin paljon kuin ikinä pystyn. Toivottavasti löytäisin vielä paikan, jonne en ole päässyt kusemaan. Lisäksi aion kanniskella tavaroita mahdollisimman paljon, siihen asti kun kuolema minut täältä korjaa. Sen, minkä edestään löytää, sen Tahvo kantaa, on minun mottoni. Olisi viehättävää vielä vanhoilla päivilläni omistaa joku narttu, jota voisin puolustaa.
kuin omaani, sillä minä palkkaannun erittäin paljon läheisyydestä ja omistamisesta. Ei, kyllä minä taidan syödä itseni hengiltä.